Okei. Okay. Grönholmi Henri tekee Wintervar 2014 karistalaji ykkösen. Okei. Okay. Onko kilpailija valmis? Kilpailija on valmis. Okei. Okay. Sanotaan englanniksi. Okei. Okay. 3, 2, 1, go! Kymmenen sekkaa mennyt. 1. Aika samassa on molemmat kellot, tosi hyvin. Kattokaa te Okay, this is the maximum endurance as you see. 30 sekkaa. He's out of breath. Alkuanta pahin. 6 minutes, it's very easy, you can walk. 20. Mulla on tää 15 asti numerot. Et ihan... 10. Let's make a bet how much he does. 13 minutes and 13 minutes and 12 times. 3, 2, 1. Nyt. On se kovas tunnus. Hirveä. 1. 1,5. Lasku sekaisin. Mä oon niin tarkkana. Katsotko muuten se video? Se voi olla, että me ei menty laskussa. Tai sit se loppujen lopuksi me ei tykkää se kanssa. Me alettiin miettiä, että oliko se oikein. Enkka poisti sen. Ei siinä varmaan tapahtunut mitään. Mä aloin vaan epäröimään, kun kysyit, että 30 sekkaa. meniköhän tässä. Mielestäni meni yksi liian vähän. 8 teitte tuolta sä lähdit, sinne se lopetti. Taistelua. Kun sun piti tästä lähteä ja sit sä kävelit kutuuta. Katsotaanko joku iPadia, se on hyvä. Hellillä. No niin. 10. Älä myöhästy nyt. 20 sekkaa. 5, 4, 3, 2, 1. Nyt. Can you check that this one stays? Joo. Check the time. 1! Hirvuu vauhti. Oot hyvin ajassa. 45 sekkaa jäljellä. 2. 3. Kolmas kerta, yltää 3 kertaa. Nyt alkaa 4. 4 minuuttia alkaa. 20 minuuttia täyttyy. Nyt pitää tehdä 4. Nyt tuntuu. Tää nyt vielä. 2 piste. No, toivottavasti sit lämpää. Ei se paha. Vuosi kyynärpää. 5, 4, 3, 2, 1. Nyt. 4. Paina. Jaksaa. Kävitsä Sanna maksaa se 10? 1. Jos menee hyvin, niin pitkäät maksaa. 2 tulee. Teet sä seuraavaksi? 2. 20 sekkaa mennyt. 3. Ja tänne vielä. Puoli minuuttia. Joo, 8 pitää vähän juosta. Niin. Seuraavaksi sitten 5. 4. 8 pitää juosta. Sitten on jalka. Tai itse asiassa on silloin, kun sun jalka meni kantamaan, meni ohi viivua, että se on ilmassa. Niin, etumainen jalka. Hyi vitsi, mua Eli pitää sit, jos tulee tiukka, niin... Niin. Mua jännitti eilen, niin kun mä Ois voinut sitä. Tai silloin peliställä. 5. Mut se pääsee tekemään. 3. Tässä on siihen hyvä, kun se pahalla vaan tehdään niin vähän kuitenkin toisaalta kuitenkin. 5. Tässä pääsee sen 8 asti niin suppuun. Ja 6 ainakin ihan niin kävelyä. Joo, ihan tyhmästi aloittaa sillä aikaa. 1. Niin aina juoksi täysin ja sit voitte laskea sitä. Mä ajattelin, että se on niin paljon päästä vaan kiinni.
2. 2 sekkaa. 3. 0,5 minuuttia. 30 sekkaa. 4. No, aikaa 25 sekuntia on. Niin sekin voi olla, että jos lähtee pikakävelyyn, niin 6, 5. Niin sekin voi olla, että se nostaa jopa enemmän sykettä niin kävelytestissä. Niin. Parempi kävellä, ei hölkätä rennosti kävellä. 5, 4, 3, 2, 1. Nyt. 6 kertaa. What's your bet, Eddie? How many he will do? How many minutes? 1. And he has to do 6. Yeah, I'm pretty sure you can hit 40. 2. What's good though? 13. 3. 30. Well, that's great. Also, you have Yeah, when yeah. you hit 13 minutes, you have to go back and forth. 30 sekkaa. Kerro takas. 5. No niin, 25 sekkaa jäljellä. Aivan. Pidä syke alhaalla vaan. 20 sekkaa. Tuli 5. Ja 6. 7. 6. Nyt lähtee 7. 10 sekkaa. No aina niinku minuutti ennen tavallaan. Nyt lähtee 7 minuuttia. Kun 6 täynnä, niin siellä kestää. 5, Pitää vähän miettiä niinku 3, yksi taakse. 2, 1. Nyt. No niin. 7 tehdään. 1. Dos. 3. Hyvä tahti on. 4. Puoli minuuttia. 30 sekkaa meni. 5. On niin enää 2 kertaa. Kerro vaan takas. 6. Ja takas enää 20 sekkaa. 20 sekkaa jäljellä. On ihan hyvä toi kello tosti. Seuraavaksi 8. 10 sekkaa. 10 sekkaa. 7. No täällä jännittää täällä niinku ulkopuolella. No niin. 5, 4, 3, 2, 1. Nyt. 8. 8. Tuota näyttää. 1. Here you have to run again. Lopussa sitten alistaa. 2. Onks tämmösiä tuloksia tullut? Tai joku On nainen. 3, 3. Some women have this kind of score to the internet. This would be maximum. 4. 7 sekkaa edellä. And also some men have 30 sekkaa täällä. 5. Oot 9 tässä samaa vauhtia. 6. Enää 2 kertaa. 20 sekuntia. 20 sekkaa jäljellä. 7. Tää tonne vaan, se on siinä. Kevyesti vaan. You want button? 8. 5, 4, 3, No, nyt 2, on lähes millainen 9 on. 1. Nyt! No niin. Tässä joutuu vähän hölkkäämään. 1. 2. 3. 4. 5. Mennään. Puoli 30 minuuttia. sekkaa nyt vasta. Hyvä on vauhtia. 6. Aikaa. Enää 3 kertaa. Kausmaa. 7. Sitten tänne ja takas. 20 sekkaa. 20 sekkaa jäljellä. 8. Nyt ihan easy. Hyvä istua. 15. sekuntia. 10. Jos olet pettänyt. 10 sekkaa. Pyöriikö se? 5, 9. 4, 3, Okay, now we go 2, for 10. 1. Nyt! Ja kymppi. Niin, nyt 10. Pitkällä ollaan jo. 1. 10. On hyvä vauhti. 2. 10 sekkaa mennä. Oot melkein 12 vauhdissa tässä. 3.
4. 5. 4 sekkaa edellä. 30 sekkaa mennyt. 6. 10. Hyvä. 7. 20 sekkaa jäljellä. 8. 15. 9. 10. 10 sekkaa. Kato sana miten nuo Joo, kellot on seuraavaksi 11. synkissä. Onks toi ihan 4, sama? 3, 2, Hyppi. 1. Nyt! No ihan sama. 11 toista. Joo. Okei, now we go. 1. Se on niin Hyvä lähellä. Henkka, nyt on hyvää happea. 2. 10 sekkaa mennyt. Niin lähettäin, että laadasta sanan kumpi on. 3. Henkka. 20 täynnä. 4. Joo. 5. Nää 30 sekkaa täynnä. Ihan ottaa. 6. 10. 7. 20 sekkaa. 8. 11 tehdään 3 enää. 10. 9. Enää 2. 10 sekkaa. Hyvä sinne ja takas. 10. 5, 4, 3, 2, 11. 1. Nyt! No niin, ja 12 nyt. Anna mennä, Henkka. No niin, tsemppi, menee. 1. Vauva vauhti. Mennä vaan. 10. Mitä mihinkä. Happea 2. vaan. 10 sekkaa mennyt. Hyvä vauhti. Joo joo. 3. Pari sekkaa edellä. Menee. Sama tahti nyt loppua. 4. 20 sekkaa mennyt. Oot vauhissa. Hyvä. 5. Lähtee loppuun asti. 10. Se on hyvä. 6. 30 sekkaa. Puolen väli on. Hyvä. Hyvin menee. Pidä tää Ehdit, vauhtia. ehdit. Kiristä 7. Nyt ei hyyditä. Nyt täysillä vaan. Hyvä tahti. 8. 20 sekkaa jäljellä. Paina nyt. Tää menee. Kiristä vähän. Hyvä. 9. On just vauhdissa. Nyt ei vauhdita. No niin. 10 10. sekkaa. No niin, tonne ja takas. 8 sekkaa. Sinne ja takas. Takas. 5. 5, 11. 4, 3, Come on! 1. Hep. Nyt! Hyvä. Jatka, Jatka. jatka. Paina. Menee. Kaikki peli mitä lähtee. 1. Nyt anna mennä vaan. Kaikki. Nyt rikot se 9 ainakin. No niin, 9 rikki nyt. Nyt ei 2. Joo. Vähän Ainakin nopeampi 12 askeleita. toistoa. 15 sekkaa mennyt. 3. Hyvä, nyt taistellaan. Paranna No sitä niin, tulosta. jaksat vielä. Viimeinen Kaikki yritys peliin. tehdään. 4. Nyt kaikki irti mitä lähtee. Loppuun No niin. asti vaan. Hyvä vauhti. 5. Samalla lailla vaan. Kiristä jos Hyvä. mahdollista. Ei 10 tähän mennessä. Ei 10. Nyt vedät sen enemmän kuin 9 ainakin. 6. No niin, hyvin menee. No niin, Joo. 25 sekkaa. Kiristä niin paljon kuin lähtee. 7. Paranee se 9, hyvä. Menee. 20 sekkaa. No niin. 20 sekkaa jäljellä. Loppuun asti, happea vaan. 8. Kaikki irti mitä lähtee. Tonne ja takaisin, tonne vielä. No niin, 9. No niin, vielä menee. Tonne ja Paina takaisin. 10 sekkaa. Tulee 11. Paina. Hyvä, 10. takaisin. Juoksi takaisin ja 4 sekkaa. Kiri. 2, Hep. 1. Nyt, hyvä. 11. Ole, 11. hyvä. Sehän olisi pystynyt jatkaa tosta vielä. Niin, mutta ei ehtinyt enää niin. 11. Teki 12 ja 1. Okei. Se ei päässyt niinku Ei päästä 13. Niin, se ei päässyt tätä. Joo, 12 ja 11. Joo. 2019. Hyvä. Hyvä Henkka. 12 ja 11. Loistava. 2 parani. Enää mä viitteis tehdä, kun mä johan ja Hyvä oli, hyvä päästä. Se on ihan hirveän näköinen. Start this one over. Joo, ja.